No, ilo aina olla mukana näissä miesten aamutapahtumissa. Tänä vuonna, kun Suomi täyttää 100 vuotta, on pietty paljon hienoja tilaisuuksia liittyen tähän juhlavuoteen. Pietty paljon hyviä puheita, mutta ehkä harvemmin kuulee puhuttavan siitä, kuinka Jumalan hyvä käsi on ollut tämän kansakunnan yllä. Ja tämän aamun tarkoituksena on se, että toisin näitä näkökulmoja esille. Jotkut ehkä muistaa rippikouluajolta, kuinka kristinopissa opetettiin niin, että Jumala ilmaisee itsensä erityisesti Raamatussa ja Jeesuksessa, mutta myös kansojen vaiheissa. Ja parhaiten tämä näkyy Israelin kansan vaiheessa, ja jossa Jumala ilmaisee oman pyhyytensä, majesteettisuutensa ja ennen kaikkea sitten rakkautensa ja uskollisuutensa. Mutta se näkyy myös Suomen kansan vaiheessa. Tästä eka kuvasta kaikki nämä henkilöt, mitkä täällä näkyy, niin tulee esille tässä mun esityksessä. Eli tässä on Kyösti ja Kaisa Kallio, eli presidenttipari, joka oli talvisodan aikana. Sitten on Arne Ylppö, hän on vankilasaarnaaja ja hän on tämän arkkiatri Arvo Ylpön veli, eli erittäin kuuluisan edesmenneen lastenlääkärin veli. Arne Ylppö opiskeli lakitieteitä ja Jumala kutsui hänet sitten saarnaajan töihin ja loppujen lopuksi hän oli sitten vankilassa saarnaajana ja sieluhoitajana. Hyvin semmoinen uraan uurtaja vankila sieluhoitotyössä. Sitten on Mannerheim, suomalaiska Mannerheim, kaikille tuttu. Sitten on Erkki Kaila. Erkki Kaila oli arkkipiispa jatkosodan aikana. Sitten on kaikille tuttu Mauno Koivisto, edesmennyt presidenttimme ja nykyinen presidenttipari. Mikä tulee esille, tulee se, että kunnioitetaan Jumalan sanaa, turvataan siihen ja rukous. Eli tällä ensimmäisellä dialla noita asioita halusin koota. Mutta mennään joulukuun 12. päivää 1918. Mannerheim valittiin valtionhoitajaksi ja Mannerheim oli silloin Ranskassa. Ja hänet oli lähetetty hakemaan länsivaltojen tunnustus Suomen itsenäisyydelle ja leipää. Hän toi ne. Ja Veijo Meri kirjoittaa kirjassaan Suomen marsakka C.G. Mannerheim. Mulla on lähteet yleensä näissä, että jos joku haluaa tarkemmin tutustua, niin multa voi pyytää näitä lähteitä sitten. Ja näin Veijo Meri sitten kirjoittaa. Saapuessaan Suomen Turkuun valtionhoitaja kenraaliluutnantti Mannerheim meni arkkipiispa Gustav Johanssonin luo ja pyysi, että tämä siunaisi hänet valtionhoitajan toimeen. Menettely oli Suomessa tuntematon. Mannerheim polvistui arkkipiispa eteen ja tämä laski kätensä hänen päänsä päälle ja lausui rukouksen. Hän pyysi, että tämä vastuunalainen toimi suoritettaisiin Jumalan kunniaksi ja isänmaan onneksi. Välittömästi sen jälkeen Mannerheim matkusti junalla Helsinkiin. Aika harvat tietää tästä näkökulmasta, mikä Mannerheimin elämässä vaikutti. Jo tätä ennen. Hän on suurmies ja hän on nöyrämies. 2004 Yle piti sen kansanäänestyksen suurista suomalaisista. Mannerheim voitti ylivoimaisesti sen vieläkin, 2004. Meidän on hyvä muistaa, että kuka on polvillaan arkkipiispa Gustav Johanssonin edessä. Hän on tsaarin henkivartiokaardin, sevaliekaardin johtavia upseereita ollut. Japanin sodan veteraani 1904-1905. Kauko-idän tutkimusmatkailija. Hän on Venäjän, eli tsaarin armeijan armeijakunnan komentaja ensimmäisessä maailmansodassa Itävalta-Unkarin rintamalla. Suomen valkoisen armeijan ylipäällikkö. Hän menee polvilleen ja pyytää siunasta. Kun mä eka kerran luin tämän tästä kirjasta, niin mä niin kuin tajusin, että yksi palanen siinä palapelissä, jossa näkyy Jumala hyvä käsi tämän kansakunnan yllä, meni paikalle. Meidän valtionjohtajat ovat olleet nöyriä ja rohkaisevat meitäkin ikään kuin turvautumaan tuohon lähteeseen. Meidän nuorimman poikamme Miikan ystävän rippijuhlat oli tuossa Saarenkankaalla 2005. Ja mä kerroin tämän siellä innossa, niin kun mä olin justiin lukenut tuo Veijo Meren kirja. Niin ehkä monille tuttu rovasti Jussi Mäntymä, edesmennyt rovasti. Oikein lämmin ja rakkaudellinen körttirovasti. Hän tuli itkien mun juttusille ja sanoi, että hän oli kymmeniä ja kymmeniä vuosia sitten piispain kokouksessa avustajana. Ja illalla
he menivät iltateelle piispan luokse. Ja piispa näytti tuon huoneen ja tuon penkin, jonka eteen Mannerheim polvistui. Mä ajattelin, että aivan loistava juttu, että Veijo Meri ei ole hukassa lähteenensä. Ne on tosi asioita, tapahtuneita asioita. Tässä on seuraava kuva mulla, jossa näkyy Mannerheim, kuinka hän jo 1896 saa kunniaa tehtävänä olla tsaari Nikolai II kruunajaisissa, kävelee meistä katsoen kuvassa tuossa oikealla puolella ihan kunnia paikalla. Hän on todella ollut suurmies ja hän on ollut nöyrämies ja hän on pyytänyt Jumalalta siunausta ja sen saanut ja se näkyy sitten myös Suomen kansan historiassa. 30. marraskuuta 1939 Suomi oli historian tiukimmassa paikassa. Eli Neuvostoliitto aloitti koko itärajan leveydeltä hyökkäyksen. Ja silloin joulukuussa 1939 presidentti Kyösti Kallio lähestyy Suomen armeijaa ja rohkenee ajatella kansaa seuraavalla kehotuksella. Kehotan kaikkia, jotka tänä vakavana aikana palvelevat isänmaata, lukemaan Raamattua. Esi-isämme ovat vuosisatojen kuluessa sekä ahdingoissa ja vainoissa että rauhan päivinä ammentaneet siitä elämää, voimaa ja lohtua. Nykyhetkenä kansamme tarvitsee Jumalan sanan uudesti luovaa voimaa. Omaksukaamme nöyrällä sydämen uskolla sen siunaukset. Vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Tämä viimeinen virke on sanalaskujen kirjasta luvusta 14 jakeesta 34 vanhan käännöksen mukaan. Näin siis presidentti lähestyy armeijaa ja rohkenetella kansaa. Taas ollaan saman lähteen äärellä. Ja todellakin tuossa tiukassa tilanteessa, jossa koko itärajan leveydeltä Neuvostoliitto hyökkäsi valtavalla ylivoimalla, valtion johto pyytää kansaa turvautumaan Jumalan sanaa. Ennen kuin menen tuohon Sallan suunnan taistelussa tapahtuneeseen ihmeeseen, miten se konkretisoituu tämä asia sitten, niin ajattelen, että tuo Kallion kehotus on tänä päivänäkin hyvin ajankohtainen. Että Suomen kansa, se omaisi jotain samaa asennetta niin valtion johdossa kuin kansassa, eli turvautumista elävää Jumalaa, hänen sanansa, sen kunnioittamiseen ja avun pyytämiseen. Ja nyt sinne Sallan suunnan tapahtumiin ja tarkemmin Pelkosenniemen taisteluun, joka käytiin 16-18 joulukuuta 1939. Silloin sen valtakunnan rajan ylitti vahvennettu puna-armeijan divisioona. Ja se tarkoitti, että se oli mies vahvuudeltaan yli 20 000 miestä. Se oli pitkälle motorisoitu. Se oli tykistön, granaattiheittimistön ja ennen kaikkea kymmenien panssarivaunien tukema. Ja sitä vastassa oli suomalainen pataljoona ja yksi komppania. Ja se tarkoittaa 1500 miestä. Ja näiden varustuksena oli kiväärit, polttopullot ja puukot. Ja kaikki nämä on niin kuin faktatietoja. Eli kun Neuvostoliitto hajosi, niin tutkijoille avautu arkistot ja voidaan käydä tarkastamassa asiakirjoista, onko joukkomäärä vahvuinen ja miten se on varustettu. Ja nämä joukot, jotka oli puna-armeilla, olivat hyvin koulutettuja, määrävahvuisia joukkoja. Muun muassa tämä jalkaväkirykmentti, joka tuli Arkangelista, oli tottunut arktisiin olosuhteisiin, eli tuolla Jäämeren rannalla olevasta tukikohdasta. Tämän puna-armeijan osaston tarkoituksena oli, että se, niin kuin se tekikin, eli silloissa Sallan kirkkokylässä tehdään pihtiliike, joka tarkoittaa, että vastassa olevaa suomalaista voimaa edelleen heikennetään. Hyvin yksinkertainen taktinen liike. Sen jälkeen oli tarkoitus edetä Pelkosen nimeltä Kemijärvelle, yhdistyä siellä, jatkaa Kemijärveltä Rovaniemelle ja edelleen Tornioon ja katkaista Suomen elintärkeät maayhteydet Ruotsiin. Tämä oli tuon puna-armeijan taisteluosaston tarkoitus. Edelleen, jos olette kiinnostuneita niin noista lähteistä ja määrävahvuuksista, niin tarkat löytyy, on tuohon alle merkannut niitä. Ja nyt ihan ajanpuutteen takia niin mä keskityn tähän pohjoisen puoleiseen
Puna-armeijan taisteluosasto ja Pelkosenniemen taistelu, eli kohti Savukoskea lähtee vuoristojääkärirykmentti, joka on vahvistettu sitten kenttätukistopatteristolla, tiedusteluvoimalla ja panssarivaunukomppania huolto-osilla. Erittäin vahva osasto. Siellä on vastassa yksi suomalainen torjuntaosasto, joka tarkoittaa 30 miestä. Se on ymmärrettävää, että kun se tuli 9 päivässä jo Sallaan, niin se etenee erittäin nopeasti Savukosken kautta Pelkosenniemelle, jossa se on 16. päivä joulukuuta. Siellä vastassa on vähäisiä suomalaisia joukkoja, ja pitää muistaa, että panssaritorjunta-aseita ei ollut tuossa vaiheessa ollenkaan. Ja kun ne tulivat tänne Kitisen ja Kemijoen väliselle yhtymäkohtaan, jossa on lossi, ja kun panssarit tuli sen jälkeen yli Kemijoen länsipuolelle, niin tapahtui osin pakokauhuakin suomalaisessa joukossa. Se on tietyllä tavalla ymmärrettävää, koska ei ollut mitä panna vastaan, eli panssaritorjunta-aseita. Se saatiin hillittyä onneksi, ja tilanne jatkui niin, että 17. päivä tuonne tulee jalkaväkirykmentti 40, 3000 miestä. Se on huonosti varustettu, täysin kouluttamaton jääkärimajuri Armas Perksalon johtama joukko. Ja tämä joukko saa erittäin vaativan tehtävän. Eli torjua tuo Osinjoen Kemijoen länsipuolelle tullut vahva Puna-armeijan taisteluosasto. Mitä tapahtuu samaan aikaan, 17. päivä joulukuuta? Presidentti Kyösti Kallio puhuu radiossa ja on tähän ottanut yhden kohdan siitä puheesta. Te sotilaat siellä rintamalla saatte joka päivä nähdä, ja me täällä kotona olevat saamme ihmeeksemme kuulla, miten elämää johtava käsi antaa teille voimaa seisoa väkivaltaa vastaan ja voittaa silloinkin, kun vastassanne on valtava ylivoima. Näin siis Kallio taas lähestyy kansaa ja sotilaita, eli Suomen puolustusvoimia. Tämän puheen jälkeen tasavallan presidentin puoliso Kaisa Kallio puhuu radiossa ja kehottaa kansaa rukoukseen. Mä puhuin tästä 2014 lokakuussa Turun Martin seurakunnan Sinapin kurssikeskuksessa Turun Kaksikerrassa. Ja tuon tilaisuuden jälkeen mun juttusille tuli vanha herrasmies. Hän kertoi, että hän muistaa kuin eilisen päivän. Hän oli 6-vuotias. Äiti vei kaikki lapset kauppaan kuuntelemaan presidentin puhetta. Kotona ei ollut radiota. Hän sanoi, että kauppa oli aivan täynnä ihmisiä. Ja kun Kaisa Kallio kehotti rukoukseen, kaikki olivat menneet polvilleen siellä kaupassa, itkeneet ja rukoilleet. Se reaktio, minkä se valtiojohdon esikuva antoi, se vaikutti. Toinen esimerkki, minkä sain kirjeenä laihialaiselta kaverilta, kaikki nämä henkilöt, jotka mä sanon nimeltä, on antanut luvan mulle käyttää heidän nimiään näissä esityksissä. Ja tämän sain Kari Peltolalta Laihialta, ja hän kertoo Elka Pukka-nimisen naisen Pudasjärven Särkivaarasta kertoneen vastaavanlaisesta tapahtumasta Pudasjärvellä. Ja hän kirjoittaa mulle näin. Paikalliseen kauppaan, tai Elka Pukka oli hänelle välittänyt tämän tiedon. Paikalliseen kauppaan ja kaupan edustalle oli kokoontunut väkeä kuuntelemaan presidentin puhetta, siis Pudasjärvellä ollaan. Paikalla oli niin sanottuja tukkilaisia, siis metsätyömiehiä. Kauvimmat olivat Oulun seudulta saakka. Kun Kaisa Kallio kehotti rukoukseen, tukkijätkät ottivat lakin päästä ja laskeutuvat polvilleen. Monet itkivät ja huusivat Herran puoleen. Mun isä lähti, edesmennyt isä lähti 2 kertaa evakkoon Karjalasta. Isä kertoi, kuinka ja miten nämä vaikutti. Ihmiset rukoilivat kodeissa, kirkoissa ja rukoushuoneissa. Mitä tapahtuu vuorokauden kuluessa tästä Kallion radiopuheesta ja Kaisa Kallion rukouskehotuksesta Pelkosenniemelle? Perksalo lähtee toteuttamaan tehtävänsä, vaikeita tehtävää. 3 pataljoonaa, toisen pataljoon oli tarkoitus pysäyttää Kemijoen ylitulleen Puna-armeijan taisteluosaston kärki. 2 muun pataljoonan, eli 3. ja 1. pataljoonan, piti koukata länsikautta ja iskeä pohjoisesta
tuon joen itäpuolella Pelkosenen tiellä olevan Punaarimen taisteluosaston kylkeen. Tämä kolmas pataljona epäonnistuu suunnistusvirheen takia, mutta ensimmäinen pataljona, jota johtaa jääkärikapteeni Hugo Suoranta, onnistuu pääsemään noin 3,5 kilometriä tuon Punaarimen osaston pohjoispuolelta ylittämään Kitisen. He menettävät radioyhteyden komentopaikkaa ja tuostakin porukasta vähän lipsuu miehiä, mutta Suoranta saa johdettua sen niin, että se pääsee hyökkäämään täältä pohjoisesta tuon taisteluosaston kylkeen. Mitä tapahtuu sääolosuhteissa, kun tuo rykmentti ryhmittäytyy ja lähtee suorittamaan tehtävää? Sataa vettä ja räntää. Ja tuona aikana, kun ne lähtevät tuota tehtävää toteuttamaan, pakkanen kiristyy -40 asteeseen. Moni teistä on mennyt autolle aamulla, kun on satanut vaikka aliehtynyttä vettä tai vettä. Ja pakkanen on kiristynyt nopeasti vaikka pikkusen pakkasen puolelle. Kuinka saattaa olla teräs jäätä autoikkunoissa. Tämä on aivan ainutlaatuinen muutos. Tämä aikaan saa sen, että tuo Puna-armeijan taisteluosasto lamautuu niin paljon, että tuo pieni suomalainen porukka, huonosti varustettu ja asestettu, saa yllättävän voiton tuossa tilanteessa. Pystyy tuhoamaan tykistöasemat ja huoltokeskuksen. Mitä tapahtuu samaan aikaan täällä Kemijoen länsipuolella, eli tässä kohti? Tämä mulle kertoi, kun olin tuolla Savonlinnassa pitämässä pari vuotta sitten tätä esitystä tai osaa tästä, niin tuon esityksen jälkeen Savonlinnan eläkkeellä oleva kirkkoherra Jorma Marjokorpi tuli mun juttusille ja sanoi, että hän tunsi Erkki Koivisto nimisen Sallan kirkkoherran. Ja tämä Sallan kirkkoherra oli aikanaan paikalla tässä Pelkosen nimen taistelussa. Hän oli rajavartioston pappina silloin. Ja hän oli välittänyt jälkipolville tiedon, näin siis Jorma Marjokorpi. En tiedä, oliko hän keskustellut tämän kanssa vai kuullut. Mutta joka tapauksessa tämä Erkki Koivisto välitti jälkipolville tiedon, että pataljonan komentaja tai vastaavan auto, siis tuon Puna-armeijan tuo hyökkääjän, jonkun komentajan auto oli tullut tuo joen yli, Kemijoen länsipuolelle. Tämä auton kuljettajalle oli saanut kuolettava osuman. Hän oli retkahtanut ratin päälle ja näin auto antoi äänimerkin. Ja koko länsipuolella oleva porukka lähti todella kovalla kiireellä vetäytymään itäänpäin. Ja on tulkittu, että todennäköisesti tämä äänimerkki oli tarkoitettu perääntymiskäskyksi, jos joku jostain syystä menee pieleen. Nyt sääolosuhteet muuttuu aivan ennennäkemättömän nopeasti ja tapahtuu tämmöinen kohtalokas äänimerkki. Ja loppujen lopuksi tapahtuu niin, että tämä Puna-armeijan osasto melkein voisi sanoa pakenee takaspäin, lähtee poispäin. Sama reitti, mitä tuli ja menee sitten Saijaan saakka, josta näytän kohta kuvan. Olin Raatteen portissa pari vuotta sitten käymässä siinä Raatteentien museossa. Ja tässä näkyy sitten Ilmatieteen laitoksen Kajaanin mittausaseman virallinen mittaus tuosta vuorokauden aikana 18-19-12. Täällä on joulukuun ensimmäinen päivä, täällä on joulukuun viimeinen päivä. Tuossa on joulukuun 18-19 päivä yö, milloin tämä tapahtuu Pelkosen nimellä. Kajaanin mittausasemalla on plussan puolella keli ja hyvin nopeasti laskee jo Kajaanin tasallakin yli -20 astetta tuo pakkane. Ja tämä tapahtui pikkusen aikaisemmin pohjoisempana ja vielä voimakkaampana. Näin siis tämäkin tapahtuma, sääolosuhteiden muutos, löytyy ihan dokumentit eikä pelkästään puhetta. Mitä tieteellinen historiankirjoitus katsoo tähän ja tulkitsee tämän? Se kirjoittaa, luonnonvoimat puuttuivat peliin. Mutta mitä yhdistyy tässä? Yhdistyy Kallion kehotus luottamaan korkeampaa. Kaisa Kallion kehotus rukoukseen. Ja tapahtuu ihme.
Me lauletaan tutussa virressäkin. Hän sääti ja ilmat säätää. Ja näin kävi Pelkosen niemellä. Ja tuonne Saijaan saakka, Saija kirkonkylä on tässä, sitten peräytyi tuo joukko ja näin sitten selvittiin Pelkosen niemellä. Ja ei ole mahdotonta ajatella, että miten olisi käynyt, jos tässä ei olisi onnistuttu. Olisiko Suomussalmella ja Raatteella selvitty? Tämä tapahtui kuukautta aikaisemmin tämä tilanne. Ja niillä on aina heistusvaikutus toisiinsa. 25 vuotta tuon tapahtuman jälkeen tuo jalkaväkirykmentti 40 miehet pyysivät professori Ensio Seppästä tekemään muistomerkin Pelkosenniemen, joko tänä päivänä, Pelkosenniemen kirkonkylän pohjoispuolella 3,5 kilometriä Vitostien itäpuolella. Siellä on kartat ja tekstit tästä tapahtumasta ja he hakkauttivat tuohon muistomerkkiin ikään kuin rykmentin uskon tunnustuksen. Pelkosenniemen taistelu 18. joulukuuta 1939 ja tekstin "Tässä auttoi Herra". Aivan liian vähän puhutaan näistä asioista. Siis jälkipolville. Ihan liian vähän, kuinka Jumalan hyvä käsi on ollut kansakunnan yllä. Ja mitkä on lähtökohdat ja elementit siihen, että näin on tapahtunut? Jumalan sanan kunnioittaminen, siihen turvautuminen ja rukous. Profeetta Jeremia vaikutti Juudan kuningaskunnassa Jerusalemissa ja sen ympäristössä 600-luvun lopussa ja 500-luvun alussa ennen Jeesuksen syntymää. Ja hän kirjoittaa Israelin kansalle, joka oli kääntänyt selkänsä Jumalalle, rehotti epäjumalan palvelus, moraalittomuus ja sosiaalinen epäoikeudenmukaisuus. Näin tulee Herran sanaa silloiselle Israelin kansalle, Juudan kansalle. Pysähtykää ja katsokaa, minne olette menossa. Ottakaa oppia menneestä ajosta, valitkaa oikea tie ja kulkekaa sitä, niin löydätte rauhan. Ja mikä tämä viesti on tänä päivänä meillekin? Vaikka historiasta ei voi eikä tarvi elää tulevaisuutta, niin sieltä voi ottaa oppia. Joka on aina ajankohtainen, rohkenee ajatella hyvin ajankohtainen tänä päivänä Suomen kansalle. Mennään jatkosotaan ja tässä on tilanne, tai mennään tuonne Vanseen kartanoon ja kerron mitä tapahtui Vanseen kartanossa 20. päivä tammikuuta 1942. Tämä Vanseen kartano on nykyään museona ja tämä sijaitsee 25 kilometriä Berliinin lounaispuolella. Ja tässä Vanseen kartanossa, niin kuin sanoin, 42. tammikuun 20. päivä, 15 johtavaa natsia teki niin sanotun lopullinen ratkaisu suunnitelman, joka sisälsi 11 miljoonan juutalaisen systemaattisen tuhoamisen kuolemanleirille loppujen lopuksi. Tätä kokousta johti Adolf Eichmann, ja häntä avusti Gerhard Heydrich. Miksi? Saksan ollessa mahtavimmillaan tällainen suunnitelma. Juutalaiset koottu jo gettoihin ja keskitysleireihin. 15 fiksua, akateemisesti koulutettua miestä tekee tällaisen suunnitelman. Tämä suunnitelma on käännetty englannin kielelle, yksi kopio löytyi. Tämän kopion omistajan nimi oli Martti Luther ja hän oli mukana tuolla kokouksessa ja hän sai sydänkohtauksen ennen kuin sota loppui eikä kerinnyt tuhota tätä omaa kopiota. Ja tämä asiakirja oli tärkein todistusaineisto, kun käytiin, siis holokaustista, kun käytiin Nürnbergissä sotaoikeudenkäyntejä 1946. Miksi tällainen päätös? Jumala on valinnut Israelin maan, juutalaisen kansan, Jerusalemin kaupungin ja lähettänyt oman poikansa, meidän vapahtiamme juutalaisen Jeesuksen, toteuttaa omaa suunnitelmaa. Tuo kansa ei ole ansainnut pätkääkään tuota roolia, vaan se on Jumalan suvereni valinta. Ja miksi? Hän käyttää niitä pelastushistoriansa ikään kuin instrumentteina tuota maata,
tuota kansaa, tuota kaupunkia ja ennen kaikkea, niin kuin sanoi meidän vapahtajaa, poikansa Jeesusta Kristusta. Tämän tähden Jumalan vastustaja tekee kaikkensa, on tehnyt ja yrittää tehdä, ettei ole maata, ei kansaa, eikä tuolla kansalla pääkaupunkina Jerusalemia. Jumala on toteuttanut käyttäen näitä elementtejä jo maailman syyllisyyskysymyksen ratkaisun. Ja pelastus on auki kaikille uskossa Jeesukseen. Mutta Jumala vie pelastavia tekoja vielä eteenpäin. Siis asioita, jotka ei ole toteutuneet ja joita hän raottaa Raamatussa. Ja edelleen maalla, kansalla ja kaupungilla tulee olemaan oma roolinsa. Sen tähden se on polttopisteessä ollut ja tulee olemaan alati. Tämä päätös vaikutti myös Suomeen ja heijastui Suomeen. Antero Holmila, joka on tehnyt viimeisen tällaisen tutkimuksen tästä juutalaisten joukkotuhosta, holokausti, on julkaissut kirjan 2010, Atenan julkaisema, ja siitä löytyy näitä näkökulmia tarkemmin, jos haluat käydä tutustumassa lähteineen. Eli mitä todella tapahtui. Ja Heinrich Himmler tuli Suomeen reilu puoli vuotta tuon tapahtuman jälkeen. Hän toi esille, että hän lomailee Suomessa, mutta tulopäivänä, lounaa-aikana, suomalaiset tiedustelumiehet menivät hänen huoneeseen, tutkivat hänen tavaransa ja löysivät listan, jossa oli 2300 Suomen juutalaisen nimet. Eli nyt tuota päätöstä, joka Vansissa tehtiin, oltiin toteutettu ympäri Eurooppaa ja heinä-elokuun vaihteessa 42 oli Suomen vuoro. Ja tämä lista on näkyvissä Vanseen kartanossa. Olen itse siellä käynyt ja ottanut nämä kuvat ja siinä on pyöristettynä Suomesta 2300. Eli nämä ovat siis tosi asioita, mitkä ovat tapahtuneet. Kun Mannerheim sai kuulla, että mikä on Himmlerin pyyntö, niin hän oli sanonut, että yksikään Suomen armeijan sotilas, jota palveli yli 300 Suomen armeijassa, tai heidän omaisensa, ei lähde tästä maasta. Pääministeri Rangel lähti mukaan tähän ja tapahtui ihme. Saksa ollessaan mahtavimmillaan, Suomi sai olla luovuttamatta juutalaisia. Ainoa Saksan rinnalla taistellut valtio. Mä uskon, että tässäkin oli Jumala hyvä käsi yllä. Miksi? Koska kunnioitettiin Jumalan sanaa. Nimittäin samaan aikaan Jumala laskee Aarne Ylpölle, tälle vankilasaarnaajalle, sydämelle, Opadjan kirjan kohdan, samaan aikaan kuin Himmler on Suomessa. Ja tämä kuuluu näin, jakeesta 12, lopusta jakeeseen 15. Älä ilku Juudasen häviön päivänä, älä herjää sitä ahdingon aikana, älä tunkeudu sisään kansani porteista se onnettomuuden aikana, älä muiden joukossa katsele ivallisesti kansani hätää sen onnettomuuden päivänä, älä kajoa sen omaisuuteen onnettomuuden päivänä, älä väijy pakotetten varsina pakoon pyrkivien turmana, älä luovuta Juudasta paenneita taka-ajajien käsiin ahdingon päivänä. Lähellä on Herran päivä, lähellä kaikkia kansoja. Niin kuin sinä olet veljellesi tehnyt, niin myös sinulle tehdään. Sinulle maksetaan tekojasi mukaan. Ja mitä nyt kerron, niin sain kuulla tarkasti Kalevi Marin mieheltä, joka Keravalla asuu tänä päivänä. Mä puhuin tästä asiasta Suomen Vapakirkon Kiponniemen kurssikeskuksessa viime vuoden elokuussa. Jaras Moonan, eli tuo Mosavi, joka on Israelissa, messilisten juutalaisten ylläpitävän Mosavin kesäpäivillä. Ja mun puheeni jälkeen tämä Kalevi Marin tuli mun juttusille ja sanoi, että hän voi tarkentaa, mitä tapahtui silloin. Hän säesti Aarne Ylppöä haitarilla, kun Aarne Ylppö kiersi vankiloissa julistamassa evankeliumia. Ja Kalevi Marin sanoi, Aarne Ylppö oli kertonut hänelle, tämä sana laskeutui hänen sydämelleen selkeästi kello 10 illalla Konnunsuon vankilassa, jossa hän piti kortteeria. Hän ei ollut lähtenyt, vaikka oli tullut selvä kehotus, mene ja lue se arkkipiispa Erkki Kailalle.
mutta aamulla oli ollut pakko lähteä, aikasi aamulla. Ja Arne Ylppö menee arkkipiispa luokse, sanoo, minulla on sana Herralta sinulle, lukee tämän kohdan Erkki Kailalle. Ja Ylppö oli kertonut Marinille, mitkä olivat Kailan ensimmäiset sanat. Voi miksi et tullut yöllä? Koko yön olen valvonut, mitä vastaan Mannerheimille, kun hän kysyy, kirkonjohtaja kantaa juutalaisten luovutukseen. Näin Erkki Kaila saa sanottavaa ja hän lisää vielä Sakarjan kirjaluvun 2:12, joka koskee minun kansaani, se koskee minun silmäterääni. Ja mä sain tästä hyvin konkreettisen opetuksen, kun mä menin, joudun lopettaa meidän kissan tässä eläinlääkärissä Peltolassa. Ja Peltola antoi sen piikin tuolle kissalle. Ja hetken päästä se meni ja pökkäsi avoimeen silmään sitä kissaa. Mä hän kysyi, että miksi sä noin teit? Niin hän sanoi, että se on niin herkkä paikka, että jos se on narkoosissa, se kissa reagoi. Mutta jos se on kuollut, se ei reagoi. Sain niin konkreettisen niin kun, käytännön esimerkin siitä, että kuinka herkkä paikka on se, kun Jumala toteuttaa pelastavia tekojaan, käyttäen tuota Israelin maata, kansaa ja kaupunkia, omaa poikaansa. Poikkiteloin mennään siihen, mennään äärimmäisen herkän kasien kanssa poikkiteloon. Suomi kuunteli, Suomen johto kuunteli, ei luovuttanut. Ja mä uskon, että yksi syy siihen, miksi me selvittiin jatkosodastakin ja suurhyökkäyksestä oli se, että valtiojohto kunnioitti Jumalan sanaa, halusi toimia sen mukaan ja täällä rukoiltiin. Vaikka käytännön työn tekivät, paljon arvostamani, miehet ja naiset, kotirintamalla ja rintamalla, niin Jumala hyvä käsi oli tämän kansakunnan yllä. Ja me selvittiin. Minä siunaan niitä, jotka siunaavat sinua, ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinun saamasi siunaus tulee siunaukseksi kaikille maailman kansoille. Tämä ensimmäisen Mooseksen luvun 12 alku kertoo tilanteessa, jossa Jumala kutsuu Abramin ja lähtee toteuttamaan tätä suunnitelmaa. Lupaus maasta, kansasta ja siunauksesta, joka tulee kaikille. Ja se loppujen lopuksi sitten tarkentuu Paavalin opetuksessa meille. Galataskirje 3 ja romanskirje luvut 11, 12, 13 seurakunnan ja Israelin suhteesta ja siitä, kuinka koko tämän suunnitelman tarkoituksena on tuottaa ilosanoma kaikille kansakunnille ympäri maailmaa, lähellä ja kaukana. Suomen juutalaisia taisteli Suomen armeijassa todella niin kuin ansioituneesti monet. Niin kuin sanoin, yli 300. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, miten Suomen juutalaiset eivät valikoineet, kenen puolesta ne taistelivat. Saksalainen polkupyöräosasto oli jäänyt saaroksiin. Suomalaisen osaston komentajan annettiin tehtäväksi murtaa saartorengas. Tehtävä onnistui ja kiitollinen saksalaiskomentaja majuri Pilgrim tuli ojentamaan pelastajia komentaneelle suomalaiselle rautaristiä. Luutnantti Salomon Glass kieltäytyi kunniasta. 4 saksalaiset tarjosi rautaristiä. Eivät tienneet, että ne on juutalaistaustaisia. Yksikään ei ottanut vastaan. Ronin Smolar tietää näistä tapahtumia, kirjailija. Monille varmaan tuttu toimittaja, hän on näistä paremmin tietoinen. Uutinen, joka jäi hyvin pienelle huomiolle Suomen valtamediassa, oli 5.11.2000, kun 8 Suomesta luovutetulle juutalaispakolaiselle, ei Suomen juutalaiselle, joka ei tee yhtään niin kuin kauniimmaksi tuota asiaa, vaan se on yhtä paha. Nämä 8 luovutettiin ja yksi heistä selvisi hengissä. En tiedä, elääkö enää Jerusalemissa, todennäköisesti ei. Muut tuhoutuvat kuolemanleireille. Ja näiden 8 muistoksi marraskuun 5. päivä vuonna 2000 Helsingissä Tähtitornin mäellä, monelle on Ullallinnanmäki tuttu, se on näin lähellä, palistettiin muistopatsas ja nimeltään apua anovat kädet. Ja tämän paljastustilaisuuden yhteydessä silloinen pääministeri Lipponen esitti julkisen anteeksi pyynnön Suomen hallitukseen kaikkien suomalaisten puolesta. 4 päivää tämän jälkeen pyysi kirkolliskokous anteeksi tätä tilannetta. Mä uskon, että tämä on paljon suurempi juttu
Jumalan näkökulmasta kuin mitä me osataan ajatellakaan. Koska Jumalan armo ja syyden anteeksi antamus, ne Jumalan näkökulmasta, kun ne pyydetään, hän katsoo niin kuin niitä ei olisi tapahtunutkaan. Niin suuri on se Jumalan rakkaus, joka Kristuksen tähden voi meitä koskettaa. Jatkosodan suurhyökkäysvaiheessa mä olin kuullut aikaisemmin, että kenttärovasti Muukkone olisi jättänyt jälkipolville tiedon, että Kannaksella oli heti suurhyökkäyksen alussa rintamakomentaja, joka olisi laskeutunut polvilleen tilanteessa, jossa kaikki omat voimavarat oli pelissä ja oli tullut läpi murto, kymmeniä panssareita tullut linjoista läpi. Muukkonen oli välittänyt, että hän meni polville esikunnan eteen, esikuntansa eteen ja rukoili. Herra auta, tästä kun mennään läpi, tie selustaan on avoin, Lappeenrantaan ja kohti Helsinkiä. Mutta tapahtui ihme. Nyt mä kerron niitä perusteita, miksi mä rohkenen tästä puhua ja uskon vakaasti, että tämä on totta. Mutta ennen kuin menen siihen, niin otan Raamatusta kaksi näkökulmaa. Sekä tuomarien kirjassa luvussa 7 että toisessa aikakirjassa luvussa 20 kerrotaan tilanteesta, jossa Israelin tai Juudan joukko on pieni, vastustaja on huomattavasti suurempi ja ne on tiukassa paikassa. Molemmissa tilanteissa tuomarien kirjan luku 7 Gideon kääntyy Jumalan puoleen, turvaa häneen ja rukoilee. Toisessa aikakirjassa 20 Juudan kuningas Joosafat on vastaavassa tilanteessa. Hän on pitkällään maassa, turvaa Jumalaa ja rukoilee. Eli molempia yhdisti luottamus Jumalaan, hänen puolensa kääntyminen ja rukous. Ja nyt tänne Kannelijärven kunnan alueelle, tämä alue on luovutettua Karjalaa, ja nyt mennään Kannelijärven kunnan alueelle. Sen verran voisin alustaa, kun tähän liittyy mielenkiintoinen, että mistä sain perusteita, että rohkenen esittää tätä. Niin mä olin kuullut siis, että Muukkonen olisi jättänyt tämmöisen viestin, ja mä olin sitten Untamalan suvun sukujuhlissa tuolla Karumäen vanhalla opistolla ja jossakin kahvipöydän keskustelussa sanoin, että tämmöinen tapahtuma olisi ollut, että rintamakomentaja olisi ollut polvillaan, niin, ja se nimi on Kai Savojousi, evesti Kai Savojousi. Niin siitä pöydästä yksi kaveri sanoi, että hän tietää, että tämän Kain Savojousen poika asuu Hämeenlinnassa. No mun piti ottaa yhteyttä tähän Matti Savojouseen, Kai Savojousen poikaa, että onko isä kertonut tämmöistä. Mutta mä jostain syystä unohdin sen. Mutta mä sain helmikuussa tänä vuonna kutsun rovasti Yrjö Niemeltä miesten aamuun Cafe Laurelliin Hämeenlinnaan. Ja kun mä ajelin ystäväpariskunnan luokse yöksi kohti Hämeenlinnaa edeltävänä iltana, niin mä muistin, että hetkinen, että Matti Savojousi, se asuu kyllä Hämeenlinnassa. Ja mä aivan lapsenmielisesti rukoilin. Herra, lähetä tuo Matti Savojousi tuohon tilaisuuteen. Mä kysyn tuolla ystäväpariskunnan luona ollessani, Pentti on tämä isännän nimi, mä kysyin Pentiltä, että onko Matti käynyt siellä, että ei, että en muista, että olisi käynyt. Lähes 30 vuotta on piettynyt noita aamuja. No menin aamulla sinne, se oli rohkaiseva tilanne. Tällainen samanlainen miesporukka oli kello 6:30 siellä Cafe Laurelilla. Ja kysyin sitten Yrjö Niemeltä, että onko Matti Savojousi käynyt täällä. Sanoin, että en muista, että olisiko joskus aivan alkuaikoina. Samassa se kävelee ovesta sisälle, että Matti Savojousi. Se oli mulle pyhä hetki, mä tajusin, että Jumala armossaan kuuli rukouksen. Yrjö esitteli mut hänelle ja mä pyysin, että saanko haastatella häntä tämän tilaisuuden jälkeen, ja Matti sanoi, että sopii. Ja nyt mä kysyin siitä ensin, että onko isä kertonut tällaista tilanteesta. Niin tuo evestutluutnantti EVP, tuonne suoraselkäinen, silmiin katsova jalkaväkiupseeri, 80-vuotias lähes tänä päivänä, sanoi mulle silmiin katsoen, on. Ja nyt mä kerron niiden muistioiden perusteella, mitä hän lähetti minulle. Ja filosofian tohtori Tapio Tiihosen lähteisiin nojautuen. Yhdistämällä nämä kaksi näkökulmaa, mitä tapahtuu tuossa Kannelijärven kullan alueella 15. päivä kesäkuuta 1944. Tämä Tapio Tiihonen on tehnyt vastaväittelijöiden mukaan tarkimman väitöstutkimuksen Helsingin yliopistossa
suurhyökkäykseen liittyen. Ja tuon väitöstyön perusteella hän on julkaissut kirjan, joka on nimeltään Ratkaisukannaksella 1944. Tämä tutkija Tiihonen, tohtorismies, siis hän käyttää venäläisiä lähteitä venäjän kielen taitosena, siis sotapäiväkirjoja ja niin edespäin, josta hän saa tarkan informaation noiden joukkojen toiminnoista. Aivan lyhyesti, miten asiat kehittyy. Pääasema murtuu Valkeasaaressa, valtava tykistökeskus 9. päivä ja joukot rupeaa tulemaan 10. päivä. Tulee pakokauhuakin tällä alueella, koska ylivoima on murskaava ja tykistökeskitys aivan ainutlaatuinen, siis mitä on maailmassa ollut tuohon mennessä. Okei, joudutaan perääntymään hyvin nopeasti seuraavalle linjalle, eli Vammelsuu-Taipale-linjalle. Ja tällä Vammelsuu-Taipale-linjalla tapahtuu myöhemmin sitten tuo, minkä tuun käymään läpi. Samaan aikaan, kun pääasema murtuu 10. päivä, niin Mannerheim käskee Sallassa olevan 3. prikaatin, niin sanottu sininen prikaati, siirtymään kannakselle. Tätä prikaatia johtaa evesti Joose Hannula, ja siirtoa edeltävänä päivänä hänen lääkintä Lotta-vaimonsa on kertonut. Joose Hannula oli noussut ylös ruokapöydässä ja sanonut, katsokaa miestä, jota ei huomenna enää ole. Seuraavana päivänä, 12. päivä, tapahtui ilmahyökkäys tuohon junaa kohti, johon prikaatia lastattiin, ainoa kaatunut, eversti Joose Hannula. Hänen isänsä oli Porvoon kirkkoherra ja monta kautta kansanedustajana tai Joose Hannulan. Hänen setänsä oli lähetystyön tekijä, mitä ilmeisimmillä hän on hyvin lähellä ollut hengelliset asiat. Ja jotenkin hän on aavistanut tämän tilanteensa. Sen jälkeen Mannerheim käskee prikaatin komentajaksi eversti Kai Savojousen. Kai Savojousi on perustanut tuon prikaatin Sallassa muutamia vuosia aikaisemmin. Ja hän antoi sille nimen sininen prikaati sen tähden, että hän ei halunnut, että se on pelkkä numero, ja hän ei halunnut, että sitä pannaan komentajan mukaan, vaan hän haluaa, että siinä on viesti. Ja se perustuu Suomen lippuun. Ja Suomen lipun herallinen viesti on myös se, että se kuvaa taivasta Jumalan valtasuurutta ja pyhyyttä ja ristisovitusta. Kai Savojousi oli uskoa tunnustava kristitty. Matti Savojousi sanoi, kun haastatteli, Mannerheimin oli tilannetajua tässäkin. Hän tunsi ja tiesi, mitä teki. Ja rohkena ajatella, että ei pelkästään sitä, että Kai Savojousi oli ammattisotilas, vaan myös se, että oli kristitty. Oli tiukka paikka. Ja näin Savojousi ottaa prikaatin johtoonsa ja nyt mennään takaisin tänne Vammelsuu-Taipale-linjalle, jolla on peräännytty. Ja siellä tapahtuu Kuuteriserässä läpimurto 14. ja 15.6.44. Ja tästä siis Tapio Tiihonen väitöskirjansa pohjalta tehneessä kirjassa Ratkaisukannaksella 1944. Hän tarkasti kertoo nuo tapahtumat tuolla alueella. Ja nyt yhdistän sen, mitä sitten se materiaali, mitä Matti Savojousi, Kai Savojousen poika mulle lähetti. Eli tuolla alueella on siis Savojousen johtama 3. prikaati, eli sininen prikaati. Läpimurto on tapahtunut täällä Kuuteriselässä, ja Kai Savojousi saa tiedon, että panssarivaunuja tulee kymmeniä läpi heidän linjastaan, puolustuslinjasta. Mä luen suoraan, mitä Matti Savojousi kirjoittaa isän sanonneen. Tein kaikkeni, siis nyt Kai Savojousi, tein kaikkeni, mutta erään kerran sain tiedon, että kymmeniä vihollisen panssarivaunuja on murtautunut läpi. Minulla ei ollut mitään panna vastaan. Tie selustaan oli avoin. Liitin käteeni ja rukoilin. Myöhemmin sain uuden ilmoituksen. Panssarivaunut ovat käsittämättömästi kääntyneet takaisin. Ja mitä tapahtuu nyt, kun katsotaan Tiihosen lähteitä tuolla alueella? Täällähän on paljon joukkoja. Nyt käsittelen vain näitä, jotka liittyy tähän tapahtumaan. Siellä on toinen venäläinen
puna-armeijan divisioona, ja se saa virheellisen tiedon. Se saa tiedon, että divisioona, jota sen piti suojata, lähtee vetäytymään Kuutariselästä. Siis virheellinen tieto. Ja tämän johdosta tämä divisioona 286 ryhmittyy ympyräpuolustukseen, koska se luulee, että takana on suomalaisia joukkoja. Kun divisioona, joka on noin 18 000 miestä, ja sitten varustuksista, aseistuksista ja niin edespäin, niin se, mitä sen piti tukea, niin se vetäytyykin. Se on luonnollista, se menee siilipuolustukseen. Se suojaa itsensä jokaisesta tunnosta tulevaa vastaan, hyökkäystä vastaan. Mutta se tieto on virheellinen. Mä luen suoran sitaatin tästä kirjasta. Divisioona 286 ryhmittäytyy ympyräpuolustukseen sen takia, että sen johdon käsityksen mukaan divisioona 72 vetäytyi Kuutariselästä. Ja mitä tapahtuu? Joko hyvin luonnollista. Sodanjohto, tuolla alueella oleva johto käskee muiden divisioonien lähteä hyökkäämään sitä vastaan, koska tämä divisioona 72 tulee täysin suunnitelman mukaan tuon 286 perässä, mutta näkee edessään puolustusasemissa olevan joukon, luulee suomalaisiksi ja avaa tulen. Nyt kaksi divisioonaa tappelee keskenään ja edelleen siihen käsketään muutkin joukot, lähellä olevat joukot. Näin Jumala laittoi sekasortoon nuo puna-armeijan joukot ja ne tappelivat keskenään. Aivan sama näkökulma kuin tuomarinkirjan luku 7 tai toinen äikirjan luku 20. Mä rohkenen ajatella. Siis aikaikkuna on sama koko ajan. Alue on sama. Jossa kai Savojousi on. Hän rukoilee, pyytää. Hän on tehnyt kaikkensa. Ja Jumala ilmestyy heikon avuksi. Laittaa vastustajan tappelemaan keskenään. Ja näin tapahtuu ihme. Suora sitaatti tästä väitöstyön pohjalta tehdystä kirjasta Ratkaisukannaksella. Tässä vaiheessa divisioona 109 ja divisioona 72 toimivat yhteistoimin välissä olutta divisioona 286 vastaan. Ja tuon on lähteet sitten. Eli näin rohkenen ajatella, että tuo tieto, joka tuli Kai Savojouselle, kymmeniä panssareita tuli läpi. Hän rukoilee, ne käsketään takaisin sen takia, että yhtä divisioonaa luullaan suomalaiseksi ja sitä vastaan keskitetään voima. Ja mitä tämä aikaan sai? Se aikaan sai sen, näin voidaan spekuloida, että tuota murtokohtaa ei voitu käyttää hyväksi ja hyödyntää, niin että olisi päästy iskemään selustaa, joka voisi tarkoittaa sitä, että tilanne olisi ollut aivan toinen. Mutta elementtinä taas luottamus Jumalaan ja rukous. Raamatun ilmoitus kehottaa kertomaan Jumalan pelastavista teosta jälkipolville. Kannattaa kertoa lapsille, lapsenlapsille. Et niin paljon kuin me voidaan kiittää ja arvostaa veteraaneja, niin Jumalan hyvä käsi oli päällä. Ja aikaan sai sitten pohjimmilta ja loppujen lopuksi se, että me selvittiin. Mauno Koiviston kuoleman jälkeen niin paljon käytettiin tällaista sitaattia häneltä. Kaikki lopulta kääntyy hyväksi, vaikka toisinaan toivottavalta näyttääkin. Mutta Koivisto on käyttänyt kokonaisuudessaan sitä tällaisena. Se on vakava totuus, että Herra on luottainen. Kaikki lopulta kääntyy hyväksi, vaikka toisinaan toivottavalta näyttääkin. Uskon, että Jumala on auttanut Suomea. Me emme sortuneet, emmekä sorru, ellei hän tahdo. Näin siis viimeinen sodankäynyt presidenttimmekin. Se arvopohja, joka hänellä on, näkyy hänen omissa teksteissään. Ja näin jostakin syystä niin kuin meidän valtamedissin ovat paljon vähemmin esillä. Toivon, että siinä voisi tulla sellainen objektiivisuus ja ne voisi olla enemmän esillä. Sotilastaustalla mua kiinnostaa turvallisuuspolitiikka hyvin luonnollisesti ja Niinistö aloitti ensimmäisellä kaudellaan Naantalissa turvallisuuspoliittiset seminaarit, eli tuolla Kultarannassa Naantalissa. Ja hän kokoaa satakunta eri alojen asiantuntijaa.
Sitten ne käsittelee sitä teemaa, mikä siellä on. Ja rohkeina ajatella, että Niinistö haluaa saada niin kuin tällaisia perusteita sille, mitenkä Suomea pitää johtaa muuttuneessa turvallisuuspoliittisessa tilanteessa, niin kuin me tiedetään. Se on erittäin paljon muuttunut, vaikka Itämeren alueen tilanne. Ja mä katsoin tuon lähetyksen 17.6.2013, se oli siis ensimmäinen Kultaranta-seminaari. Ja siinä ei tullut oikeastaan mitään semmoista yllättävää, ja se oli ehkä aika suppeastikin tuossa vaiheessa vielä niin kuin julkisuuteen tuotu. Nythän sitä kuvataan ihan suorana lähetyksenä viime vuosina. Ja ennen nukkumaanmenoa mä luin Raamattua, ja mä olin menossa ensimmäisessä aikakirjassa luvussa 12. Ja siinä kerrotaan tilanteesta, jossa Daavid on vasta Juudan kuningas, ei koko Israelin. Ja hän on Hebronissa. Ja edes menee Saulin joukot ja Daavidin joukot kahinoi vielä keskenään. Mutta sieltä Saulin joukoista kerrotaan, kuinka monta miestä eri Juudan Israelin sukukunnista tulee Daavidin puolelle jo. Ja minkälaisia ominaisuuksia heillä on. Ja kun mä tulin kohtaa, jossa kirjoitettiin isaskarilaisia, jotka ymmärsivät ajan ja käsittivät, mitä Israel oli tehtävä. Niin se oli semmoinen hetki, kun muista elämäni. Se yhdistyi voimakkaasti tuohon Kultaranta-seminaariin. Ja mä menin polvilleen sängyn viereen ja rukoilin. Herra, anna Niinistölle tällaisia neuvoantajia, miehiä ja naisia, jotka ymmärtävät ajan ja tietävät, mitä Suomen pitää tehdä. Ja tähän mä tarvitsen haastaa sinuakin. Tähän rukoukseen. Lopuksi sellainen ilahduttava viesti, joka tuli Alfa TV:n kautta julkisuuteen ja tullaan esittämään vieläkin, oli suomalainen messu Senaatin torilla 26. päivä elokuuta tänä vuonna. Ja tuo oli kiitosjuhla isänmaasta. Se oli rakennettu Lehari Kaustellin, myös Kansanraamattuseurassa palveleva kapellimestari Näystä. Hän koki, että tämä suomalainen messu täytyy saada Senaatin torille. Ja ihmeekseen se toteutui lyhyellä aikataululla. Ja tuossa messussa puhuu presidentin puoliso Jenni Haukio. Ja mä otan tuosta puheesta pari lyhyttä suoraa sitaattia. Näin Jenni Haukio. Suomalainen messu muistuttaa meitä kristinuskon merkittävästä roolista niin maamme kohtalohetkinä kuin myös jokapäiväisessä arjessa. Messun hengellisyys nousee ennen kaikkea kansamme yhteistä juurista. Hän korostaa näitä juuria, jotka nousee tällä kansalla, kristillistä arvoista. Sitten hän rohkaisee kansaa noin viikkoa aikaisemmin tapahtuneeseen Turun terroritekoon liittyen suoraan siteraamalla Raamattua. Psalmista 91, mä luen tämän kohdan. Näiden ahdistavien tuntemusten edessä muistan meitä kaikkia psalmin 91 armollisesta lupauksesta. Ja hän siteraa suoraan Raamattua. Hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. Tavallaan iso juttu Jumalan näkökulmasta. Valtakunnan ensimmäinen nainen korostaa kristillisiä juuria ja rohkaisee kansaa käyttämällä Jumalan sanaa. Ja mitä tapahtuu? Juuri samaan aikaan. Tuon Kristina Nordmannin, Kansanraamattuseuran kouluttaja, mun kollega, ottama kuva, joka oli paikalla tuolla. Valtioneuvoston linnan ylle tulee sateenkaari. Juuri samaan aikaan. Ja on hyvä muistaa, mikä on sateenkaaren alkuperäinen merkitys. Aivan toisin kuin se tänä päivänä on esillä. Se liittyy Noan liittoon ja siihen, että Jumala itse muistuttaa itseään, että vaikka ihmisten pahuus on suuri, hän ei koskaan enää tuhoa koko maata samalla tavalla kuin teki Noan aikana. Ja mä rohkenen ajatella, että tuo ei ollut sattuma, että samaan aikaan kun Haukio puhuu ja nostaa nämä näkökulmat ja paikat esille,
tulee sateenkaari. Se viesti voi olla se meille, että vaikka hän näkee paljon pahuutta, niin toimikaa näin. Pitäkää kiitosjuhlia hänelle. Muistakaa, missä te olette ammentaneet kristillisistä juurista. Ja turvautukaa Jumalan sanaa. Rukoillaan yhdessä. Taivaallinen Isä, me kiitetään niistä menneistä sukupolvista, jotka ovat turvautuneet sinuun, sinun sanaasi, niin johtajat, jotka ovat rohkaiseet siihen turvautumaan ja sinua avuksi rukouksessa huutamaan. Me kiitetään siitä niistä miehistä ja naisista, jotka on uhranneet itsensä rintamalla ja kotirintamalla, niin että me saadaan elää vapaana. Mutta aivan erityisesti me kiitetään siitä, että sun hyvä kätesi on ollut tämän kansakunnan yllä. Pyhä Jumala, rakas taivallinen Isä, älä ota sitä pois. Herra, me kannetaan meidän valtionjohto, Sauli Niinistö, Jenni Haukio, Juha Sipilä, valtioneuvoston hallitus, eduskunta, meidän kirkkomme, kaikki seurakunnat, koko kansamme sun eteesi. Herra, ilmesty sinä, kutsu yhteyteesi, neuvottelu yhteyteen kanssasi. Suo se armo, että me kääntyisimme sun puoleen, kunnioittaisimme sinun sanaa, tahtoisimme toimia sen mukaan ja sinua rukouksessa avuksi huutaisimme. Tätä Isä me pyydämme, poikasi ja vapahtajamme Jeesuksen nimessä. Aamen.